Tervehdys kaikille. Minä olen Plisaska ja tervetuloa adventtikalenteri 2020, eli Donald Duck Going Quackers läpipelun pariin. Tänään neljäntenä adventtisunnuntaina, 4 päivää jouluun. Kohta se on. Kohta päästään jouluaterian ääreen ja viettämään oikein mukavaa joulua ja lahjoja ja kaikkea muuta ihanaa, mitä joulu meille kaikille tuo. Neljännessä viimeisessä osassa lähdetään Merlokin temppeliin ja mun tämänhetkisiä tuntemuksia kuvaa tämä hyvä meemi. I don't like where this is going. Ei todellakaan ole hyvä. Hyvä tämä viimeinen kenttä, joka siis tosiaankin on Merlokin temppeli. Nyt lähdetään pelastamaan minun tyttöystävääni Ines Ankkaa ja sitten tähän viimeiseen kenttään pitää tunkea 4 tasoa ja Merlokkia lopputekstit. Eli nyt on oikein kunnon grande finale menossa. Mennään ensimmäiseen tasoon, joka siis on temppelin sisäänkäynti, Temple Entrance. Vihdoinkin jotain uusia kaavakuvia. Merlokin temppeli on täynnä laavaa. Ja tää on pelin vaikein kenttä. Joten mä uskon, että tässä saattaa käydä ohrasesti. Mä luulin lapsena, että nää on mun veljenpoikani, jotka on Dabedu. Mä luulin oikeesti lapsena, että nää on Akuankaan veljenpojat, Tupuupu ja Lupuu. Ja sit täällä on joku vitsin mörkökin. Apua! Noin. Aku syöksyy taivaaseen kuin uuden vuoden raketti, jota ammutaan sitten 11 päivän kuluessa. Kun vuotta enää 11 päivää jäljellä. Meillä ei ollut hirveästi syvyysnäköä tässä kohtaa, mutta nyt näkee. Tässä on tämmönen mielenkiintoinen kaveri. Mukava. Yli ja suoraan lahjapakettiin. Nyt ollaan jossain Indiana Jones-temppelissä, kun täältä lentää näitä myrkkynuoliakin. Huomaan, että musiikit eivät ole tässäkään tasossa kunnossa. Voisiko tämä kenttä ystävällisesti olla toistamatta niitä Ankkalinnan tapahtumia? Sisäänkäyntitemppeli on kyllä ehkä kaikkein pahin mahdollinen. Apua. Otin sitten osumaan. No en minä tätä 100% oo suorittamassakaan, niin mitään väliä. Ettei mene pari ruukkua halki. Onpas teilläkin kiva tää äänet. Kaikenlaisia olioitakin sitä jostain temppeleistäkin löytyy. Mutta Aku on nyt niin vihainen, että hänen raivoaan ei mikään enää sammuta. Hänen kuuluisikin olla vähän raivoissaan, kun näin vaikea kenttä pistetään hänelle heti tyrkylle. Mutta jotta minä voin pelastaa tyttöystäväni, muijani Iineksen, niin täytyy mennä vaikeimmistakin reiteistä. Eli vaikeamman kautta täytyy omaa muija käydä pelastamassa. Viimeiseksi kentäksi täällä on aika mukava musiikki täällä temppelissä, että jos on jotain kivaa sanottavaa, niin se on tämä temppelin musiikki. Muuten tämä ei ole kyllä kivaa. Aarre! Voisinpa vaan ottaa aarte ja lähteä joulusaarille viettämään joulua ja unohtaa Iineksen. Hannu saakoon hänet? Ei vaiskaan. Siinä olisi ollut hyvät lahja rahat jouluksi, kun Aku ei ole vielä ehtinyt lahjojakaan vielä ostamaan, kun tänään jouluna on tullut vähän kiire, niin kuin pukilla konsana, eli pelastaa Iines. Oliko tossa maali? No niin. Päästiin tuuliviirin palasen luokse. Mahtakaa yhteys kulkea täällä temppelin sisällä, mutta pakkohan se on kulkea. Olet hyvässä jamassa, Akusetä. Joulu tulee kohta. Anna meille meidän lahjat. Tätä tulee High Sky Dive. Mä en halua käyttää tätä liikettä ainakaan Merlokin temppelissä. Mä kuolen laavaan. Arvon veljenpoikani, ei millään pahalla, mutta Akuseta ei voi tommosia kikkoja käyttää ainakaan niin tulisissa paikoissa. Artifaktitie. Artifact way. Sitten taas matkaan. Mutta sukelluksia ei tehdä. Okei, nyt mä ollaan vakuuttu, että nää onkin mun veljenpojat, kun näytyy Hupua ja Tupua. Mikä ihme se on, että ne värit pitää sekoittaa tahalteen? Huey, Dewey ja Louie. Tupu on punainen, Hupu on sininen ja Lupu on vihreä. Uskokaa nyt, tää on mun näkemykseni. Jos joku väittää muuta, on väärässä. Taas kohdalla lepakko! En voinut lyödä sitä turpaan. En voinut lyödä tätäkään lepakkoa turpaan. Aku on vihanen. Lahjoja hänelle.
Wow. Taas jäi aarteet saamatta. Taas muuan poppamies hakkaa maata. Kepit menee rikki, hei. Siinä on mitään. Mä en voi sille mitään, että mä oon sun ainoa vihollinen, jota sä pystyt kurmottamaan täällä ja siksi sä oot vihane. En mä voi sille mitään. Kurlaavat noita tohtoritkin täällä shamaanien kanssa. Skorpioni. Muistan Ankronikka-elokuvasta ne skorpioonit, jotka oli siellä Kolibaban aarteen siellä montussa. Jos kaikki muistaa Ankronikka-elokuvan. En oo sitä uutta Ankronikkaa kyllä kattonut, mutta on hieman nähnyt kuitenkin sitä. Siitä jotain juttua. Että ne oli ihan pihalla siitä sarjasta. DuckTalesin muuntemmekin tuli vissi siellä showcaseittua. Kun Tupu ja Hupun oikea äiti löytyi sieltä kuusta. Oi, se oli, oliko spoileri? Sori. No, kuitenkin heidän mutsi näkyy siinä sarjassa. Sitä on minun joululevyjä on kyselty, mutta joululevy ei ole ikävä kyllä tulossa, koska mun ääni ei ole niin hyvä. Taas koronalepakkoseni päälle astutaan. Nyt mä muistan, miten se skydive tehtiin, mutta ehkä mun ei tarvikaan muistaa sitä. En mä näitä komboja... Ei mun tarvitse käyttää niitä. Nyt jos mä haluun elvistellä näille vihollisille mun invisibilityllä, niin mä käytän mieluummin Yoga Poundia. Tässäks tää kenttä oli? Tää oli nopea. Yhden kerran kuoltiin vaan. Jee! Ei ookaan niin vaikee. Hienoa, Akusetä! Olisipa minäkin ollut siellä! No sä olit siellä! Sä ammuit Akusetä semmosilla myrkkyneuloilla, että kuule, minä muistan tämän, että sinä et saa joululahjaasi. Minäkin! Mutta sä et ollut siellä nähnyt vihreitä kaveria. Kanuna Bulb. On teilläkin pojilla huppia ammutte kanunan panoksina tai hehkulampoja. Ihme, että teidän vintissä on pimeetä. Ancient Fate, elikkä muinainen kohtalo. Ai, tarkoittaako tää sitä, että tää kenttä sinetoi mun kohtalo? Onks tää nyt niin se kaikkein vaikein stage? Ja heti ensimmäisenä on koronalepakot. Älkää tulko kiusaamaan. Mulla menee napit sekaisin. Meni kaikki napit aivan sekaisin, mutta eihän se mitään haittaa. Yritin luoda omaa komboa, niin peli sanoi, se ei ollut niin hyvä kombo. Täälläkin Aku voivottelee, että miksei komboa tullut. Kuka on jättänyt kuumat tomaattimehut tähän näin? Annoin sille turpaan. Hyvää mehua menee hukkaan tuolla lailla. Mutta onneksi... Aha. Siitä sait iso pää. Turpaa saat. Wow. Täällä oli lahja. Isopäät melkein sai sen. Ne mitään niillä lahjoilla tee kuitenkaan. Wow, alikulkusilta. Sieltä löytyy lankakirjaa taas. Mutta täällä on toinen paketti. On se nyt kivaa. Joulu lähestyy, saa lisää paketteja. Ei, minä haluan... hakata kaikki koronalepakot. Tappaa joka ikisen yksilön sukupuuttoon. Julka sitten antaa meille sen taudin, mutta ei siitä sen enempää, annetaan asian olla. Minä sain virtelöä, nyt olen tyytyväinen. Nämä paalut ovat tämän kentän pain of existence, koska mun pitää harrastaa platformingia näiden kanssa. Olipas hankalaa. Ja uutta putkeen. Wow. Se meni sentään ekalla, ettei ollut niin vaikea. Mut lapsen oli vähän vaikeeta mennä noista, kun oli ärsyttävää. Muutenkin Merlokin temppeli oli ehkä vaikein asia ikinä silloin skidinä, kun ei osannut ihan hyvin vielä pelata silloin. Kivetkin murtuu läpi. Mitä tuolla on? Salainen aarekammio, sinne täytyy mennä. Ehkä minä saan sieltä vielä paremman joululahjan. Iinekselle, ei veljenpojille, niin niillä on... Ne ei saa anteeksi, mitä ne on tehnyt tietokoneelle, asentanut sinne tuhmia viruksia. Ja kaiken lisäksi ne antaa mulle ihan mielipuolisia
komboja, mitä mun pitää suorittaa täällä. Jossain Merlokin temppelissä laavassa. Hei, come on, pojat. Nyt oikeesti. Te haluatte vaan päästä Akuselästä hengestä. Te haluatte vaan nähdä, kun Akuseta kärsii. Onko se teistä hauskaa? Sadistiset pikkupojat saasta. Jumalauta. Mennään eteenpäin. Hui! Lisää epakoita. Apua, älä puto. Ei. Ei. Älä tuu sieltä. Pakoon. Haa. Ei. Haa, pakoon vaan. Täältä tulee yksi vihainen ankka. Kato näitä liikkeitä. Pelästyi Mokova. Ai ai. Ei kun täällähän oli aare tuolla toisella puolella. Hiivatti sentään. Nyt ei ole pare kuolla mihinkään piikkineuloihin. Nyt ei kyllä huvita semmonen. Huhhuh, sain vielä spesiaali. Uhmasin henkeäni. Mutta se kannatti, se kannatti. No, oli se kolmas kenttä sittenkin vaikee. Mä kuolin siinä. Liika intoisuuteni, joka koituu kohtalokseni. Teit hyvin, Akuseta. Jälleen kellan portit perskarvasi. Mutta meillä on vielä yksi liike sinulle. Beatboxi. Beatbox on komento AX. Y, B, se on XYB. Ja vasemmalle. Selvä, pojat. Ja viimeinen kenttä on juosta taas kättä pakoon. Missä se käsi on? Siellä. Onko käsi jopa vaihtunut tässä vaiheessa? On se vaihtunut näköjään. Lisää pukuja! Minä saan joululahjan! Yes, mutta karkuun. Onko se nyt... Mikäs käsi se on itse asiassa? Onko se nyt vasen käsi vai oikea käsi? Oikea kättä on lyöty niin paljon, niin sanotaan nyt sit se on vasen. Se on vasen käsi, sanotte mitä sanotte. Jos oikeaa hakataan kaksi kertaa, niin hakataan vasenta viimeisen kerran. On sit järkevämpää näin päin. Mutta koska Millan Magion kentässähän ei oo käsitasoa, niin musta tuntuu, että se on vasemman käden kenttä kanssa. Merlok ei siis käytä oikeaa kättänsä tappamiseen, vaan myös vasenta kättänsä. Mutta minusta tuntuu, että hän ottaa loukkauksena vasen kätisyyden. Joten... ehkä minä kutsun sitä oikeaksi kädeksi sittenkin. Tää menee hyvin, jos se nyt kuoltais. Spesiaal saatu asiaa. Minun lisärini jäi taakse. Sitten noita pappa tulee heittämään kepakolla ja... Oi että, siinä plakaatilla tarjotaan viimeistä palasta. Ja se on... Sehän on... Polkulaite! Nyt polkemaan Aku itsensä kondikseen. Olet hyvässä jamassa, Akuseta. Olet saanut polkupyörälaitteenkin vielä kaiken lisäksi. Viimeinen on sinulle Servin Skate. Laitan nyt viimeisen kerran teidän tietokoneenne ja yhteydet kiinni. Turha odottaa soittoa. Seuraavan kerran nähdään joululahjojen avaamisen yhteydessä ja joulupöydän ääressä, että käyttäydytte kauniisti. Saatte maksaa tekosistanne. Nyt on luvassa viimeinen kenttä, Final Boss, eli Merlok. Let's go! Mä en usko, että Ines näkee sussa mitään komeampaa kuin minussa Akuankassa. Tää on viimeinen fightti Merlokkia vastaan. Se heittää kaikista totemipalusta projektille mun niskaan. Sit se muuttuu pyörän myrskyksi ja lähtee jahtaamaan minua. Ainakin se yrittää jahdata, mutta se ei tee sitä kauhean hyvin.
Tämän jälkeen se jakautuu 4 osaan molempiin kaikkiin kulmiin ja sitten täytyy löytää oikea kopio, jonka toi taikakalu eli medaljonkin sitten kiiltää. Siitä tunnistaa oikean Merlokin. Mulla on vähän vaikeeta nähdä noita nuolia tossa. Enkä nyt muista mitään näiden projektiilien patterneita ulkoa, niin mulla on vähän haastavaa sitten navigoida. Se on tuolla taas se. Fire ja flame. Kaikenlaisia kivoja iskuja. Paljon tulta. No mikä finaalbossi sinä oot, kun et käytä hyödyksessä tätä elementtiä, mikä täällä oli tulta. Nyt loppuu laatikon kesken. En oo koskaan muistaakseni kuollut hirveän pahemmin tässä Final Fightissa. Apua, nyt tuli osumaa. On sit aika nolo, jos mä delaan tässä ihan viimeisillä minuuteilla. Enkä delannu. Nyt menee taikakalu sekaisin ja... Ai ai ai. Nyt käy Merlokille hassusti, nimittäin se medaljonkin tekee hänestä pikku Merlokin ja... Voi ei, pikku Merlok kohtaa loppunsa. Loppukatskenen aika. And now, all the energy in the same spot, full power! What this machine does? Brilliant! Hey, maybe there's a nickel. Murlocs certainly have fancy taste. It's an extra chocolate popcorn machine. Donald, thank you for rescuing me. You're my hero. Mikä loppu? Merlokin salainen suunnitelma, se kone, oli suklaapopparikone. Toivottavasti se oli reportaasiarvoinen juttu, mutta meidän pelastusreissun kannalta ei yhtään vörtti. Se oli siinä adventtikalenteri 2020 Donald Duck Going Quackers on nyt saatu päätökseen. Wuhuu! Tää peli oli pitkään aikaan to-do-listillä, mutta nyt sille tuli tilaisuus tänä vuonna, kun päätin, että minulla ei ole aikaa ja tarpeeksi pelejä tekemään 24-luukkuista joulukalenteria vuonna 2020, mutta mulla oli varaa pelata tämä peli nostalgian vuoksi. Sitä tuli sopivasti 4, siitä tehtiin adventtikalenteri Let's Play. Toivottavasti piditte siitä, arvon ihmiset. Siellä oli välissä rankkaa editointia, mutta sinne lisättiin myöskin edittäjä tukemaan sitä leikkaamista. Ja yksi osista jäi valitettavasti vaisuksi, vaikka siihen panostettiin kaikkein eniten. Mutta se kompensoidaan tällä viimeisellä osalla, joka on minuutin pidempi kuin muut osat 1 ja 3, jotka saavat sen 20 minsan rajan. Tämä meni oikein mukavasti, tämä 4-osainen
sessio. Mä pelkäsin, että mä epäonnistun tässä enemmän kuin mä kuvittelin, mutta eihän tää nyt ollutkaan niin vaikea peli sitten. Ei tää nyt oikeesti ole niin vaikea, mutta lapsena ehkä taisi olla vaikeampi kuin nyt, kun hän aikuisempana osaa näitä juttuja enemmän, niin se vaikutti kanssa. Niin toivottavasti ensi vuonna päästään tekemään 24-luukkuinen joulukalenteri, ja sinne varmasti löytyy sitten erilaisia pelejä pelattavaksi. Tämä oli tässä. Minulle nostalginen versio on saatu pelattua läpi. Mä toivotan teille oikein hyvät joulujatkot teille kaikille, ja toivottavasti me näemme ensi vuonna vuoden 2021 joulukalenterin parissa, ja kiitos vielä kerran, että katsoit tämän neliosaisen adventtikalenterin. Oikein hyvää joulun odotusta minulta, ja se on mun puolesta. Morjens!